No, mitä sä oot Riku lähes tekee? Tai pitäis hypätä alas. Minkälaiset fiilikset? Ei oo hyvä. Hyvä keli. Mikäs tässä? Ei mitään, lähdetään nauttimaan päivästä. No niin, onneksi alkaa. Mikä fiilikset? Oli tosi makea. Oli ihan sairaan makea. Seuraavaksi kurssille. Korvat on vähän lukossa vaan. No pakko päästä uudelleen. Loistava. Ihan sikamakea.